Olkaa hyvä. Paljon onnea. Hiljaa! Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen appelsiinit. Ja katso nyt. Kevon nuttu yllätti. No sitä taskaa. Ei kovin moni veikannut voittaa. No kyllä se aurinko paistaa takahuoneeseen. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään vervojen sekaan juhlimaan. No mun pitää ruveta taskaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No mä panostan aika pulloon. Pitkältihän kysymys on tästä rahasta. Kyllä tällä paska tukko nostaa. Ei helvetin kattoon se. No paljon sinä sitä on? Ismo, lopeta! No hyvä on. 5 euroa. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaaja, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkä alkulämmittelyä. No, musta herukka mehua. No niin, Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Lämmittely, muusia. Ja taskaa. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa 5 euroa. Harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet, mitä taskaa tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne vastaan. Hei, otetaan. Lasselle. Ja Ossille. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 euroa. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että... Mitä helkkaria? No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun pullo on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun. Helvetti. Otetaan sille.